aikojen alkuhämärästä olet kuulemma joskus soittanut pianoa sillä ja sillä osalla ruumista ja se meni sitten vähän niinku, että kiukuttelun puolelle. Niin kuin tuossa haastattelussakin Seppo itse kertoo, että se oli mautonta, että hän rupeaa tällaisia huhuja ottamaan esille. Niin, siinä oli kyllä Sepolla kaikki neuvotteluvaltit. Bum, yli 1,5 miljoonaa katsojaa muilla ohjelmilla, millä tahansa, vähän vähemmän. Ja joku voi nyt sanoa, että no mitä väliä jollain katsojaluvuilla, että pitää tässä nyt olla niin kuin huumoritajua, mutta kun tuota Seppo Hovia kuuntelin, niin kyllä mä ymmärrän sen, että jos tullaan niin kuin auttamaan nuorempaa virkaveljää niin ohjelman teossa, että no voin mä tulla vieraaksi, jos pysyt niin kuin asialinjoilla, etkä ala sekoilemaan mitään, niin sitten kun sekoilu alkaa, niin se alkaa ehkä vähän harmittamaan. Niinpä, siinä tulee se oma arvovalta, ja kun ottaa huomioon kuinka nuori Joonas Hytönen yli 15 vuotta sitten oli, kun mies ei edelleenkään ole mikä ikäloppu, ei 40kään, niin siitä kun ottaa 15 vuotta pois, niin kyllä mä jotenkin ymmärrän, että Seppo on voinut vähän närkästyttää tällaisen nuoren kollen. Joo, se oli huikea katsoa sitten televisiosta se lähetys, kun se menee niinku hymyssä sui siihen asti. Ja sitten se on leikattu siitä välistä kaikki kiristelyt pois. Ja sen jälkeen niin Sepon rintamasuunta on esimerkiksi kääntynyt niin pois haastateltavasta. Hän tuijottaa suoraan niin yleisöä. Pikemminkin vastailee olla yhdellä kahdella sanalla. Ja sitten, sitten kun hän sanoi, että kiitos Seppo Hovi, niin Seppo nousee saman tien ylös ja kävelee ulos lavasteesta. Se oli hämmentävää. Niin siinä sitten kuule joku sen irvileuko oli sinne seiskaakin laittanut vinkki plus kuva tyyppisesti, että Seppo hermostui turhasta Joonaksen ohjelmassa. Se on muuten jännä homma. Silloin kun joku hermostuu, niin se on aina lähtökohtaisesti hermostunut jonkun mielestä turhasta. Niinhän vaikka se on. Joku kuinka loukkaavasti toiselle sanoo. Joku on aina sitä mieltä, mitäs nyt tommosesta. Juuri näin. Asiantuntija löytyy aina, että tuo ei ole vielä mitään. Aivan. Koska voisi tapahtua näin ja näin ja näin ja näin. Joo, Se on tietysti aika vaikea, jos ei näe niin kuin itsensä ulkopuolella ketään muita ihmisiä tai osaa heidän asemansa asettua. Tästä syystä neuvoni on, varsinkin kun tapaa uuden ihmisen, niin keksi joku muu lähestymistapa